siellä on ihan jänniä. Ainakin omasta mielestäni. Kiitoksia hyvästä kamppailuista ja tiukoista peleistä. Ja siellä oli kovasti. Nämä nuoriso teki oikein esimarssin, kun eskarilaisiin meni. Viime kerralla itse asiassa, kun oli huhtikuussa, niin ja nyt on kaksi sekaisia menikin eskarilaisille. Eli, tai voiko sitä sanoa nykyään jo koululaisille, kun on ollut alkanut. Ne on vissiin jo koululaisia nykyään, niin ykkösluokkalaisille siinä tapauksessa. Eli tämmöinen yllättävä nimi kuin Lotta Viitta voitti 6-7 ja voitti kultaa. Onneksi olkoon Lottaa! No niin, Lotta tuli hakea kokemusta, mutta mitallisena sitten tuli. Kyllä. Tämä oli toinen kerta Lottalle tässä kisassa. Ekan kerran, niin 7. sija tuli hyvä. 11. Nyt tuli sitten jo kultaa. Ja toiseksi tuli niin Lotta käy tuolla, tai tulee käymään Jalavapuiston ala-astetta. Ja sitten taas tuolla Martin Kallion koulusta Espoosta, niin Roope Park, niin hän tuli hienosti hopealle ja upeasti 4,5 pistettä. Hyvä Roope. Nyt näin, joo. Ja siinä oli myös Daniel Vuorella saman verran pisteitä, mutta mä olin katsovinani, että Roope voitti keskinäisen pelin, niin siihen se ratkesi. Paitsi että se keskinäinen peli oli aika jännä, koska se oli aika dramaattinen, kun siinä aika taisi loppua. Mutta ensi kerralla sitten ei tiedä, miten sitten käy, että ensi kerralla sitten, sit bronssille tuli samalla pistemään 4,5 tosiaan, mutta sitten Daniel Vuorella. Daniel, joka on parantanut huimasti viime kerralla, oli aika tiukassa ne pisteet, mitä viime kerralla oli näin. Ja onneksi on nyt tässä nyt kuva ja kuulemma hopeamitalista tuossa tuonne vasemman puolelle. Ja täältä katsoi vaikka. Niin, täältä katsoi nimenomaan. Niin, vaihtakaa Roope ja Daniel paikkaan. Jos mä, kuitenkin se kultamitalista tuli keskellä, niin se on helpottaa. Hyvä, kans. Just noin, unihiekat pois silmistä. Hyvä. On se hurjaa, kun nuoriso pelaa hyvin. Kiitoksia. Ja ensi kerran sitten elokuussa onkin sitten seuraava kisat. Ja muistutuksena tosiaan, että tämähän on kesäleiri, että Sakki-Arenalla on paitsi Suomena, jos on vielä tiedä keksiä lapselle. Ja sitten on kesäkerhojakin täällä itsenään niitä pitämässä. Ja sitten nuoret ja SM-kisat on ensi viikolla. Ainakin Lotta on menossa sinne, Roope on menossa. Ja miten suoria on? Niin täällä on menossa monet sinä SM-kisat on Jyväskylä. Jos siitä on vielä muunnattu ilmoittaa, niin ainakin huomisen mennessä ehtii vielä. Eli alle 8-vuotiaille, 10-vuotiaille, 12-vuotiaille ja niin edespäin, vaikka ikäsarjoja sinne. Kiitoksia kaikille osallistujille tämän E-ryhmän puolesta ja nähdään sitten varmaan tässä erinäisissä kisoissa. Kiitoksia.